jättää minut vai Miinan? Tahdonhan minä, tahdon. Älä jätä minua, Tuomas. No enhän minä sinua jätä. Rakastathan sinä minua? Rakastan. Rakastathan sinä minua? Rakastan. Olethan kihloissa minun kanssani? Joo, olenhan minäkin kanssasi. Ja minun kanssani? Olenhan minäkin sinunkin kanssa. Kun tätikin kuoli ja talo on isäntää vailla. Jos sinä minut jätät, niin ei kukaan minua huoli. Enhän minä sinua jätä. Mutta sinä jätät! Kyllähän minä jätän. Älkäähän nyt, rakkaat vaimot. Lukas on! Tuomas! Tule tänne kultaseni, tule minun luokse. Illan suussa iloisesti kävellen tai juosten. Illan suussa iloisesti kävellen tai juosten. No niin, joo. No, meiltäpähän tämä käypi.